Eli moikka vaan kaikille rakkaille katsojille, se on Roni Buck täällä, ja tässä videossa me tosiaan luetaan uutisia, tai vittua tai sinne päin. Mä melkein uskoitte, mä oikeesti Nova. Mutta älkää silti lähtikö tästä videosta, ette tiedä kuin paska tilanne mulla on. YouTube koittaa tuhoa mun kanavaa, mä tarviin rahaa. Ja tosi moni kysyi mun viime video kommenteissa, että mihin helvettiin se mun yksi storytime video katos. Ja tää on se syy, miksi mä sanon teille, että ottakaa mun somet haltuun, koska mä päivitän mun someihin kaiken. Jopa sen, että miksi se mun video poistuu, tyylisen kun mä käyn paskalla. Okei, mä päivitän someihin ihan kaiken, joten nyt vittu ottakaa ne haltuun. Tälle lyhyesti selitettynä, mä sain kun tekijänoikeusrikkomuspaskan siihen videoon. Et se ei ollut pelkkä pikkukuva, mitä mä aluksi luulin, vaan se oli se koko vitun videotiedosto. Mä oon ite editoinut sen videon, mä oon ite luonut sen videon, mä oon kuvannut gameplayt, äänittänyt bla bla bla. Mut joku lafkan mielestä se oli vittu niitten video, et niinku. Mä en tiedä mitä kamaa jengi vetää tuolla, mut jos mä näen se äijä, niin mä hakkaan sit, okei, otetaan 1v1. Mut toi on tosiaan storytime video. Ja tää video liittyy siihen, kun mä olin 15-vuotias. Eli se oli just sitä aikaa, kun mä kapinoin ihan sairaasti ja mä olin vaan kunnon kusipää muksu. Ja mutsi, jos sä nyt katot tätä, niin mä mietin, että miksi et sä lähettänyt monekin Afganistaniin tai johonkin sotilaskouluun tai jotain silleen. Mä olin ihan sairaan rasittava lapsi. Mutta tää storytime liittyy siihen, kun mun kaverille tuli riita sen vanhempien kanssa. Ja sit se saa semmosen päähänpistoon, että vittu hän karkaa himasta, se ei halua enää ikinä mennä himaan. Et mun vanhemmat on natseja, mä vihaan niitä. Ja sit mun kaveri avautui siitä mulle, että hei, mä pistän kännykäkin pariksi päiväksi ja mä otan hatkat himasta, niin oot sä messissä. Ja mä olin vaan silleen, että fuck it, totta kai nyt on kesäloma, tää voisi olla ihan hauskaa. Mut se ei todellakaan mennyt hyvin, se selviää videon aikana, että miksi. Mut jos tää video on hyvä heitä peukut pystyy, koska jokainen, joka tykkää tästä videosta, saa mun videot ja mainostulot, koska eihän mä muutenkaan niinku tienaa näillä videoilla. Tääkin videon mainostulot menee varmaan allekin vittu afrikkalaiselle lafkalle, niin te voitte sit jakaa ne keskenään. Ja mun puolesta me voidaan aloittaa. Eli tosiaan silloin oli kesäloma, kun tää tapahtuu, ja kello oli jotain 10 illalla, ja sit mun kaveri laittaa mulle viestiä, että hei Niko, voit sä tulla ihan koulun pihalle, eli mun vanha ala-asteen pihalla, mikä oli joskus ihan mun kämpän lähellä. Ja mä olin sit vaan silleen, että okei, no mikä siinä, että nyt on kesäloma, mä saan varmaan olla pidempään ulkona. Että ei oo mikään ongelma. Joten mä sanoin mun mutsille, että hei, mä lähden ulos mun kaverin kanssa. Ja mun mutsi oli vähän silleen, että kello on jo 10 illalla, että mitä se meidät tekee. Ja sit mä oon vaan silleen, että mun kaveri haluu nähdä mut. Ja mä olin jäänyt aika monta kertaa röökistä kiinni, kun mä olin 15. Joten mun mutsi oli vähän silleen, että oot sä menossa polttaa röökiä. Ja mä oon vaan silleen, että en. Että mitä helvettiä, mun frendi haluu vaan nähdä mut. Sit oli vaan silleen, että jos sä tuut röökihajusen himaa tai sulta löytyy tupakkaa, niin sä saat 2 viikkoa kotiarestiin. Ja mä olin vaan silleen, että ihan sama, että ei mä kiinnosta, että ei mulla oo tupakkaa, että mun kaveri haluu vaan nähdä mut. Ja sit mun mutsi on vaan silleen, että okei, mä luotan suhun. Että me vaan, kunhan ettei mitään tyhmää. Ja kun mä lähdin siitä ovesta ulos, niin mun mutsi varmaan tiesi sen, että jotain tulee tapahtuu, koska mä tein jotain paljon tyhmempää kuin se, että mä menin polttaa röökiä. Nimittäin mä karkasin. Mut mä menin sen koulun pihalle, ja sit mä vaan niinku venailin vähän aikaa sitä mun kaveri siinä. Ja sanotaan, mun kaverin nimi on vaikka Mikko tässä videossa. Eli Mikko tulee siihen, ja se oli tosi pahal päällä, ja sit se on vaan silleen, että vittu mä vihaan mun vanhempi yli kaiken. Ja sit mä oon vaan silleen, että mitä on tapahtunut. Ja sit se oli vaan silleen, että mulla tuli hirveä riita mun vanhempien kaa, mä vihaan niitä, ne ei tajuu mua, kun on tämmöstä niinku teiniangstaamista. Ja sit se vaan valitti, että sillä on paskat vanhemmat ja kaikkea tällaista. Ja sit mä samalla koitin ymmärtää sitä, mut samalla mä oon vähän silleen, että okei, että ne vittu ostaa vaatteet sulle ja pitää huolen siitä, että sulla on ruokaa ja katto pään päällä. Mut ihan miten vaan, silleen, en mä tullut tänne kritisoimaan tai mitään. Mut joo, sit se vaan valitti siitä, että sun vanhemmat on perseessä, vihaa niitä. Ja mä olin vaan silleen, että okei, no, jos sulla on paljon ongelmia sun vanhempien kanssa tällä hetkellä, niin sä voit tulla varmaan meille yöksi. Et kyllä musta tuntuu, että mun mutsi ymmärtää, kunhan sun vanhemmat vaan tietää, missä oot. Mut sit me puhuttiin siinä jonkun aikaa, mä sanoin silleen, että sen kannattaa mennä himaan yöksi. Ja sit se oli vaan mulle silleen, että tiedätkö mitä mä ajattelin tehdä. Ja sit mä oon vähän silleen, että no, et kerro. Ja sit se on vaan tälleen, että mä ajattelin karata. Okei, mä karkaan, mä en enää ikin mene takas. Ja sit mä koitin olla niinku se järkevä ystävä siinä. Ja mä koitin olla silleen, että hei äijä, kai sä nyt tajuut itekin, että toi ei oo niinku ratkaisu mihinkään, että sä vaan karkaat himasta. Et sit sä et sit kiinni ja sitten joudut laitokseen ja sit tulee sossu ongelmia kaikkea mahdollista. Ja sit se on vaan silleen, että joo, mut ei mua kiinnosta. Mä oon mieluummin laitoksessa kuin himas, kun koton on paskaa. Ja kun se sanot on, niin mua huolestutti tosi paljon, koska mä luulin, että sitä hakattiin himassa. Mut sit se kertoo vaan jälkeenpäin, että se tuli siitä, että se oli vaan ollut äkäsel päällä ja aloittaa riidan sen vanhempien kanssa ja kaikkea niinku turhaa paskaa. Mut anyways, sit mä vaan sanoin silleen, että okei, no missä aiot olla? Niinku missä sä nukut, mitä sä aiot tehdä? Ja sit se oli vaan silleen, että no, nyt on kesäloma, yöt on tosi lämpimiä, niin mä voin vaan chillailla kaikkialla. Ja mulle tuli tosi huono fiilis. Mä oon silleen, että oh my god. Et niinku, tuu tyli meille yöksi. Ja sit on vaan silleen, että en. Sun mutsi ilmoittaa heti mun vanhemmille, että missä mä oon. Ja sit ne vaan tulee hakee mut ja ei. Ja sit mä oon vaan, että okei, no fuck it. Ja mä koitin olla se järkevä ihminen tässä, kunnes tää mun kaveri Mikko sai ylipuhuttuu mut olemaan ne vitun täys idiootti. Nimittäin se oli vaan mulle silleen, että hei, on munkaan tää yö. Ja sit mä olin vähän silleen, että en mä tiedä, mun pitää varmaan kohta lähteä himaan. Mun mutsi tyli luulee tällä hetkellä, että mä oon dokaamassa ja rikkomassa jotain ikkunoita, että niinku, en mä halua niinku huolestuttaa sitä. Ja sit se vaan oli mulle silleen, että no come on, että kyllä sun mutsi varmaan ymmärtää, että nyt on kesäloma. Sano vaikka seuraavan päivän, että sä olit sun kaverilyötä.
Mut niinku haetaan meiltä koripallo, mennään heittelemään tähän koulupihalle korista ja niinku chillataan vaan tää yö. Ja mä olin vaan silleen, että no vittu, että kyllä tää houkuttaa, että tää vaikuttaa tosi hyvältä idealta. Mä haluaisin olla yön niinku hereillä vaan ja chillailla kaikkia ulkona. Mut mä tiedän, että mä saan sit tosi paljon paskaa. Ja sit se on vaan mulle silleen, että come on, mikä on pahin juttu, mitä voi tapahtua. Että sä saat vaan kotiarestiin pikkusen ja sit kaikki on niinku normaalisti. Että come on, nyt on kesäloma, kun sulla on kotiarestiin, niin sä voit vaan chillaa ja pelaa, ettei siinä ole mitään pahaa. Ja mä olin vaan silleen, että okei, no joo, että tää kuulostaa hyvältä idealta. Mikko, sä sait ylipuhuttua mut olemaan vitun idiootti. Ja sit Mikko oli vaan silleen, että ai sä oot messis. Ja mä oon vaan silleen, että okei, mä oon messis. Että Mikko otti sen kännykän ja se sulki sen. Ja sit mä oon Mikolle silleen, mitä sä duunaat. Sit se oli vaan mulle silleen, että oot sä tyhmä tai jotain, että meidän vanhemmat saa meidät kiinni, ne koittaa soittaa meille, että laitetaan kännykät kiinni, niin ne luulee, että meidän akku on loppu. Ja sit mä olin vaan silleen, että okei, no ihan sama, että niinku. Mulle tuli tosi huono omatunto. Mä tiesin, että mä oisin voinut perääntyä siitä tilanteesta ja lähteä vaan kotiin. Mut tavallaan niinku se jännityksen tunne veti mut messiin siihen. Joten mä pistin kännykän kiinni ja mä vaan rukoilin. Mä olin vaan silleen, että mä toivon, että mun mutsi ei luule, että mut on tapettu tai jotain vastaavaa. Että niinku mä vittu oikeesti toivon. Mut me pistettiin kännykät kiinni, me käytiin hakemaan koripallo, me heiteltiin korista vähän aikaa. Ja mulla on jatkuvasti mielessä silleen, että mun mutsi tekee jotain tälle asialle. Et mä tiedän sen, että mun mutsi ilmoittaa poliisille tai jotain. Ja sit mä puhuin siitä Mikolle ja Mikko on vaan tälleen, että ei poliistikin löydä meitä mistään. Ja sit mä oon vaan silleen, että mä sanon mun mutsille, että mä oon tässä koulun pihalle heittelee korista. Ja sit se on vaan silleen, että ei tänne tuu mitään poliiseja, että ihan sama. Mut me heiteltiin korista ja puhuttiin vaan kaikkea pari tuntia. Ja sit sen jälkeen me mentiin tekemään pilapimputuksia keskellä yötä. Ja siinä vaiheessa mä olin ihan sata varma, että okei, meistä on tehty varmaan niinku vittu 45,000 miljoonaa poliisi-ilmoitusta. Mut tavallaan se jännityksen tunne siinä hetkessä, kun me tehtiin pilapimputuksia, me oltiin karattu molemmat himasta, meihin ei saatu yhteyttä, poliisit varmaan etti meitä, jengi varmaan oikeasti etti meitä tosi paljon, niin se jännityksen tunne ja se kiinni jäämisen riski tavallaan niinku jatkuvasti paransi sitä tilannetta. Tai en mä tiedä, onks mä ihan sekopää teidän mielestä, kun mä sanon tän, mut just se niinku jännitys oli parasta siinä. Et niinku poliisit olisi voinut vaan tulla yhtäkkiä johonkin koulun pihalle ja ottaa meidät kyytiä, se olisi ollut siinä. Joten me välteltiin kaikki autoi, me mentiin kaikki autoi piiloon, me ollaan silleen, että noi on ihan salee kytät, sit mä oon vaan silleen, että toi on ihan salee sun faija auto, mennään piiloon ja me oltiin ihan vainoharhaisia. Mut skipataan siihen, kun kello oli jotain 6 aamulla ja meiltä loppu tupakat ja me oltiin tosi nitkusia pikkulapsia, niin me oltiin silleen, että me on pakko saada röökiä. Ja Mikko oli sitten tälleen näin, että okei, no mulla on semmonen suunnitelma, että käydään meil ihan nopeasti ja käydään katsoa, että onks mun mutsi tai mun faija jättänyt johonkin siihen pöydälle niinku tupakkaa ja sit otetaan se aski siitä nopeasti tai muutama rööki ja sit lähdetään taas chillaa jonnekin. Ja mä sanoin Mikolle, että toi on tosi huono idea, toi on varmaan yksi tyhmimmistä ideoista, minkä mä oon ikin kuullut. Siis sen lisäksi, että sä haluat ottaa hatkat ja sit se oli vaan silleen, että ei, kyllä mä tiedän, että onnistuu, että käydään vaan. Ja mä oon vaan silleen, että okei, no fuck it, että mä tiedän, että sä tuut jäämään kiinni, sit mä jään kiinni, että kai sä tajut, että tässä on mitään järkeä. Ja sit se oli vaan silleen, että no joo, mut käydään nyt hakemaan pari röökiä. Ja mä oon vaan silleen, että ihan sama, että vittu, okei, että nyt mädäkin, että mennään vaan. No mut sit me käveltiin Mikolle päin ja me puhuttiin jostain peleistä ja oltiin ihan vainoharhaisin joka toisesta autosta, joka ajoi meidän ohi. Ja just kun me oltiin menossa Mikolle, niin Mikko tajus, kuin tyhmä idea se on mennä hakemaan sitä tupakkaa, niin sit Mikko on vaan silleen, että fuck it, lähdetään takas koululle päin. Ja mä oon vaan silleen, että okei, että ihan miten vaan, että niinku, siis mä sanoin, että on tyhmä idea, että ei kannata mennä, että ihan hyvä, että sä tulit järkiis. Ja just kun me lähdettiin sinne koululle päin, niin meitä vastaan tuli poliisiauto. Ja tälleen lyhyesti sanottuna, mä en edes vittu koittaa lähteä juoksemaan karkuun. Mikko on silleen, että lähetään haneemaan, mä haluan jäädä kiinni. Ja mä oon vaan, että fuck it, ihan sama, että ihan sama, en mä eksä juosta, että mä jään tähän. Ja se oli varmaan yksi viisaimmista päätöksistä, minkä mä oon tehnyt, että mä niinku vastustanut mitään kiinniottoa tai mitään vastaavaa. Että niinku, mä en vaan periaatteessa seisoo siihen. Ja mä tiesin, että se poliisiauto pysähtyy meidän kohdalle. Ja Mikko vaan silleen, että Niko, miksi et sä juokse? Mitäs teet? Miksi sä oot noin tyhmä? Ja mä olin vaan silleen, että en mä jaksa, että ihan sama, että mä jään tähän. Että niinku, mä lähden himaa, että fuck tää paska. Että sunkin pitää lähteä himaa oikeesti. Että sä selviis sille, että sä vaan lähdet karkuun sun vanhempia ja kaikki ongelmia ja kaikkea tällaista. Että sun on pakko lähteä kans himaa. Ja sit Mikko suuttu mulle ja oli vaan silleen, että on vitu tyhmää, Niko, että mitä vittua susta tullut nössö. Ja mä oon vaan silleen, että ihan sama, että mä jään tähän. Ja sitten poliisiauto pysähtyi meidän kohdalle. Sit sieltä tulee poliisi tulos. Toinen niistä oli vaan silleen, että ootteko te hukassa? Ootteko te menossa kotiin päin? Ja sit mä olin vaan silleen, että joo, mä oon kävelemässä kotiin päin. Ja ne poliisit oli vaan silleen, että joo, sun äiti on varmaan tosi huolissaan susta, että teistä on niinku ilmoitettu aika useaseen otteeseen, että heitetäänkö me sut kotiin. Ja mä olin vaan silleen, että ei tarvii, että mä kävelen himaa, en mä asun niin pitkällä. Mä sanon mun osoitteen. Ja sitten ne poliisit oli vaan silleen, että ehkä parempi, että sä tuut kumminkin tähän kyytiin, että tää voi liikkua vaikka minkä näköistä porukkaa ja sun ei kannata niinku lähteä yksin kotiin. Mä olin vaan, että ihan sama. Sitten me noustiin siihen autoon, mut heitettiin mun parkkipaikalle. Ja sit me vähän selviteltiin sitä tilannetta.
tilannetta, että miksi me oltiin lähetty ja kaikkea tällaista. Ja se yksi poliisi sanoi mulle, että se oli tosi viisaasti tehty, että mä en lähtenyt karkuun. Ja sit mä olin vaan silleen, että noniin, jes, kiitos, ja sit mä lähdin himaan. Ja mun mutsi oli tosi vihainen mulle, mutta mä selitin sille sen tilanteen, että miksi mä lähdin ja että mun kaverilla oli tosi paska olla. Ja sit mä sain joku viikon kotiarestiin, mä en saanut lähteä mihinkään. Ja mun mutsi oli vaan mulle silleen, että okei, mä ymmärrän, että sä haluat auttaa sun kaveria, mutta sä olis voinut tulla vaikka meille yöksi. Ja mä ymmärrän niinku kaiken tän, mutta sun ei pitäisi mennä sun kavereitten tyhmiin juttuihin mukaan, että sä saat itse siitä vaan paskaa niskaan. Ja mä olin vaan silleen, että joo, ihan sama, mä menen nukkuun. Ja joo. Mutta oli semmonen story time tavallaan, mikä ei päättynyt silleen huonosti. Mikko meni himaan, se saa selvitetty asiat sen vanhempien kanssa. Se ei laittanut mulle melkein viikkoon viestiä, koska se suuttui mulle siitä, että me jäätiin kiinni. Mut niinku mä olin vaan silleen, että fuck it, en mä rupea ottaa paskaa niskaa muiden ongelmista. Et mä tajusin sen vasta liian myöhään, että kuin tyhmä mä olin. Ja että Mikko olisi voinut tulla tyyli oikeasti meille yöksi tai sitten vaan mennä himaan selvittää ne asiat. Mut ihan sama. Oli sekin hauska kokemus. Ja mä oon monta kertaa tehnyt mun lapsuudessa silleen, että mä oon vaan karannut ja mä oon yön ulkon. Ja se on ollut oikeasti hauskaa, joo. Mut sit mä oon jälkeenpäin tajunnut, että kuin vitusti mä aiheutan huolta mun vanhemmille siinä, että mä niinku pistän luurin kiinni ja lähden vaan himasta. Et mun mutsi tyyli on luullut monta kertaa, että mut on tapettu tai hakattu tai huumattu ja heitetty johonkin ojaa tai jotain vastaavaa. Mut joo. Jos tää video on sun mielestä hyvä, heitä ihmeessä peukut pystyyn. Ja jos sulla on käynyt jotain saman tapasta joskus, niin pistä ihmeessä kommentteihin. Mä tykkään lukea teidänkin storytimeja. Ja ihan sairaisa kiitos siitä palautteesta, mitä mä oon saanut mun videoihin. Te ootte oikeesti mahtavia. Mä en voi uskoa, että mulla on 120K täynnä. Mut joo, se oli Nova. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi!